Ei me pelätty mitään, me vaan tehtiin. Jos pitää ryöstä sen, sit ryöstettiin. Jos pitää tappaa, sit tapetiin. Me kiristettiin kaikki strippipaareja, huorapaareja. Kalev soitti mulle ja sanoi, että hei Veikko, se oli sovittu, että sä et koske siihen luuluun. Mä sanoin, että mä oon koskenut siihen luuluun. Älä mene sinne lähelläkään ja anna sen olla. Koska se on Jari-paari ja poliisit saa sieltä rahaa ja mulla ei ole mitään asiaa. Emme sitten siihen koskettu, koska se oli Jari-paari.